Seisoin tässä isäni kanssa 1962 ja näin päässeeni oppikouluun. Viiden ensimmäisen vuoden aikana pieni ujo maalaispoika kiusattiin Turun lyseossa raasti lähes itsemurhan partaalle. Tähän tuli linja-auto joka aamu Liedosta ja kauhu alkoi, kun nojasin seinään ja koetin saada itseni liikkeelle kohti koulua. Tuossa oli kameraliike, jonka ikkunaa katsoin ja haaveilin, että minulla olisi oma kamera, mutta oli pakko lähteä eteenpäin kohti helvettiä. Pitkä suora osuus Maariankatua vei suoraan lyseolle. Välillä silmissä kaikki sumeni pelosta. Kun koulu läheni, näin ensimmäiset rääkkääjät odottamassa. Tuo matka oli Via Dolorosa. Tuossa sain jo esimakua, minua saatettiin potkaista ja koululaukkuni heitettiin katuojaan. Portti Lyseoon oli helvetin esikartanoon askel. Näin kiusaajien vääristyneet kasvot ja kuulin naurun rähinää heidän vaistatessaan kauhuni. Kukaan aikuinen ei auttanut koskaan, ei tukenut. Keskikoulun viidestä luokasta en muista kuin kauhun sumun. Pääovesta astuttuani minua pisteltiin harpilla ja kengännauhat sidottiin pulpettiin. Ilkka Lehtinen, Jouko Silman, Hannu Lundén, Teppo Tavio, Jorma Aaltonen ja monet muut. Muistatteko pienen, ujon, aran maalaispojan? Ja Manalan portti, WC-ovi aukeni. Pienen pojan pää työnnettiin pönttöön ja potkaistiin lujaa takapuoleen. Joku veti vessan ja naurun rääkynä kimpoili kaakeleista. Tuossa rakennuksessa vietin 9 vuotta. Sinä aikana minusta hävisi usko ihmisyyteen. Pahinta oli opettajien ja vanhempien sokeus tapahtumalla. Auta sinä lasta, jota kiusataan, sillä koulukiusaaminen murtaa hänen kykynsä elää koskaan normaalisti.